Tjäjähän tuut! Heistert! Tää on vaikka hanssu, kun kohtui mun paikka. Yleistä muu! Uskottavaa, mutta onneksi kyse on vain näyttelemisestä. Näytteleminenkään ei ole vielä lopullisessa muodossaan. Näytelmä, kun on vasta harjoitusvaiheessa. Asialla on teatterinjohtaja Haukur Gunnarsson, Norjan puolen Saamen kansallisteatterista Päiväsistä, joka parhaillaan valmistaa uutta näytelmää, Allakia. Näin hän perustelee valintaansa tuoda kyseisen näytelmän lavalle. Kyse on hyvästä ja mielenkiintoisesta näytelmästä, jonka Cecilia Persson on kirjoittanut. Niin kuin hän on ennenkin sanonut, haluaa hän tuoda esille niin paljon saamelaista draamaa kuin mahdollista, ja tämä toimii esimerkkinä siitä. Näytelmä on kaunis ja herkkä. Samalla se käsittelee ympäristöaihetta ja kertoo mahdollisesta tilannemuutoksesta, jos jatkamme tähän astiseen tapaan. Ilmastonmuutos ja sen aiheuttamat haitat ovat tuttuja useimmille, mutta ei tietenkään näytelmän sisältö. Allak-näytelmän juuret jakautuvat 3 eri alkuperäiskansan kulttuuriin. Saamelaiseen karhumyyttiin, inuiittien Allak-myyttiin ja Athapask-intiaanien mytologiaan. Näytelmä on vielä harjoitusvaiheessa, eikä ole valmis esitettäväksi ennen kuin helmikuun loppupuolta. Se, mikä on myös vielä työn alla, on roolivaatetus. Hän valmistelee parhaillaan vaatetta näytelmän ohpistäjäji, eli opastajahahmolle. Tarkoituksena on yhdistää kansallispukumme käkti ja intiaanikulttuurista inspiroitua luhkaa. Suurin piirtein tämä tuleekin olemaan vaatetus, kun Allak esitetään ensimmäisen kerran Kautokeinossa helmikuun 26. päivänä. Karhu, joka on yksi 7 hahmosta, on tärkeä osa näytelmää. Kuten on myös tämä näyttelijä, joka näyttelee nuorta naista, Allakia. Näytelmässä hän rakastuu karhuun. Allak näkee paljon samaa itsessään ja karhussa, ja hän itsekin muuttuu lopulta karhuksi. Hän kuitenkin löytää myös eroavaisuuksia itsensä ja karhun välillä. Karhu vetää puoleensa, jolloin hän rakastuu karhuun. Joskus on paha mennä sanomaan, miksi rakkaus pääsee valloilleen. Teatterin johtaja ja ohjaaja vaikuttaa tietävän, miksi ihmisten pitäisi tulla katsomaan näytelmää. Den är tankeväckande, den är vacker, den är poetisk. Se on huomattava, runollisesti kaunis, hyvän musiikin ja visuaalisuuden kerran. Ja se on uusi näytelmä, jonka toivon pääsevän yleisön lähelle. Huiskekärre! Täppillä hoktaakin jo kuulosti! Yeah, okay, yes, getting better.